Nyt saa taas jännittää, koska tällä viikolla EKP:ltä tulee korkopäätös ja Fediltä taas sitten ensi viikolla. Tervetuloa taas Traders Cupin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tällä viikolla ja ensi viikolla tosiaan korkopäätökset isolta keskuspankeilta Euroopassa sekä Jenkeissä, niin mitä me voidaan nyt ehkä konsensuksen kautta odottaa? No tämän viikon EKPn päätös on vielä vähän niin comme ça, että kumpaan suuntaan mennään, jäädäänkö siihen missä ollaan vai korotetaanko vielä se 25 korkopistettä. Mutta sen ensi viikon Fedin suhteen ei näytä olevan niin isoa jännitystä siitä, että mitä tehdään. Siellä selkeästi ollaan jäämässä nykyiselle tasolle, että jos niitä korkoja nostetaan, niin se varmaan nostaa sitten siellä marraskuun ensimmäisen päivän korkokokouksessa. Ja siihen varmaan vaikuttaa sitten kaikki tämä data, mitä tulee tässä välissä. Eli tälläkin viikolla saadaan ihan mielenkiintoista dataa Jenkeistä. Inflaatioluvut tulee keskiviikkona, se voi johonkin suuntaan heilauttaa noita odotuksia korkojen nostosta, mutta ei varmastikaan tuohon ensi viikon kokoukseen enää vaikuta niin vahvasti, että Fed on vähän kommunikoinut, että pidetään ainakin nyt seuraavassa kokouksessa paikoilla ja katsotaan sitten sen jälkeen datan suhteen, että mitä se sanoo, että kannattaisi tehdä. Lähdetään taas tutulla ja turvallisella SP500 päiväkynttilöillä liikkeelle ja tuossa viime kerralla, kun kuvattiin, niin oltiin tultu tuohon 50 liukuman päälle. Siinä nyt sen jälkeen sitten kumminkin tuli myyntipainetta sen verran, että hinta valahti takaisin näiden kahden nopeamman liukkarin alapuolelle, josta kumminkin sitten taas ostopaine tuli jostain ja härät pungerista hinnan takaisin liukuvien keskiarvojen päälle. Tässä tämä hyppy kumminkin näyttää siltä, että tuossa olisi tämmöinen ihan niin kuin gäppi tullut, että normaalistihan kun futuri liikkuu käytännössä kellon ympäri, että gäppejä ei tuu, niin minkä takia meillä on tullut tämmöinen rako tänne hintaliikkeeseen? Joo, tosiaankin hyvä huomata, että riippuu vähän siitä, että mitä kautta näitä indeksejä seuraa. Jos seuraa vaikka näiden futurien kautta niin kuin itse teen, niin välillä saattaa tulla tämmöisiä gäppejä. Se johtuu siitä niin sanotusta rolloverista. Eli futurit aina siirtyy siihen niin kuin seuraavaan futuriin aina tietyin väliajoin. Hyödykkeissä se on kuukauden välein, tulee näitä futurirollovereja ja sitten indeksien puolella 3 kuukauden välein siirrytään siihen seuraavan kuukauden futuriin. Eli nyt kun tässä ollaan tämä viimeinen 3 kuukautta menty tässä syyskuun futurissa, niin nyt kun se erääntyy, niin aina viikkoa aikaisemmin suurin piirtein siirrytään siihen seuraavaan futuriin, eli siihen joulukuun futuriin, josta johtuu sitten tämä gap uppi. Jossain tapauksessa voisi olla myös gap downi, jos ikään kuin se markkinan odotus on, että ollaankin niin kuin ehkä matalammissa hinnoissa siellä 3 kuukauden päästä. Ja miten tuo futuri toimii, niin se futuri, missä ollaan sillä hetkellä, niin se silloin erääntyessään kyllä vastaa sitä ikään kuin markkinahintaa siinä SP500, että ainoa ero syntyy silloin, josta markkinanäkemys on selkeästi erilainen sinne 3 kuukauden päähän kuin se, missä tasolla tällä hetkellä ollaan. Eli jos katsotaan sitä ihan niin kuin cash-indeksiä, niin nähdään, että täällä mitään gappia ei käytännössä ole silloin, kun siirryttiin perjantaina tuolla futurin puolella siihen seuraavaan kuukauteen. Ja tämän cash-indeksin pisteluku vastaa siis perjantaina sitä syyskuussa erääntyvän futurin pistelukua. Eli nämä menee kyllä yksi yhteen, mutta tässä rollover-tilanteessa saattaa syntyä pieni gappi siellä futurien puolella, kun niitä seurataan. No minkä takia tradeja nyt sitten kannattaa mieluummin seurata nimenomaan sitä futuria eikä nyt sitten vaikka tätä cash-indeksiä? Joo, eli tosiaankin cash-indeksi on vaan laskennallinen indeksi, eli tällä tuottajalla SPX-tikkerillä ei voi tehdä mitään kauppaa, vaan se vaan lasketaan kaikista noista 500 osakkeista, jota tämä indeksi seuraa. Ja sen takia itse seuraan futuria, koska sillä nimenomaan voi tehdä kauppaa, ja siinä on myös se, että se pyörii tosiaankin kellon ympäri, eli se kuvastaa kaikkea sitä aktiviteettia, mitä tuolla markkinoilla tapahtuu, miten tradeja tekee kauppaa. Että tämä cash-indeksi tosiaankin kuvaa vaan sitä hinnan liikettä silloin Jenkeissä 16.30–23 Suomen aikaa, eli silloin kun toi markkina on auki. Ja tämän alustuksen jälkeen tästä siis nähdään, mitä markkina on tehnyt tässä viimeisen viikon aikana. Eli tosiaankin saatiin ihan decent korjausliike alaspäin tämän vahvan pompun jälkeen, ja nyt ollaan palattu pikkasen taas ylöspäin, ja tässä niin kuin hämää tosiaan se, että jos pompataan takaisin tänne futurin puolelle, niin nyt ollaan täällä selkeästi korkeammalla kuin mitä tuolla käytännössä ollaan tuolla indeksin puolella. Mutta mitä tässä on taas viimeisen viikon aikana tapahtunut, niin on just se, mitä viimeiset jaksot ja viikot ollaan Traders Clubissakin puhuttu, että varmaan mennään tässä
tässä vähän tylsästi sivuttain ja oskilloidaan tässä tämän viimeisimmän pohjan ja heinäkuun lopun huipun välissä menemättä juuri mihinkään. Ja niitä ostopaikkoja kannattaa katsoa nimenomaan täältä rangein ylä- ja alalaidasta, mihin nyt ei toistaiseksi olla päästy tässä viimeisen viikon aikana. Että tässä käytiin jo aika lähellä tätä mun viime viikolla piirtämään nousevaa trendilinjaa, ja mulla oli myös tänne toimeksiantoja jo asetettuna tänne 4420 tasoille, että kun oltaisiin tultu tänne lähelle tätä rangein alareunaa ja tätä vihreätä nousevaa trendilinjaa, mutta ei koskaan tultu ihan niin alaspäin, vaan pompattiin jo vähän ylempää ylös, joten ei ole erityisiä tradeja tullut tämän viikon aikana otettua tässä, ja ennemminkin odotellaan sitten, kun tämä markkina tälleen heiluu vähän tylsästi sivuttain ja ei nähdä mitään isoja liikkeitä, niin odotellaan sitä seuraavaa treidipaikkaa eikä höntyillä tässä tekemään turhia heikon riskituottosuhteen treidejä. Mutta sitten jos pompataan tuosta vähän tylsästä SP500 katsomaan, että mitä kannattaa seurata tässä tulevien viikkojen aikana, niin etenkin tämä Russell 2000, pienyhtiöt, parempi parametri siihen talouteen, niin tämä selkeästi korjasi paljon vahvemmin alaspäin, tuli hyvinkin lähelle tätä niin kuin rangein ihan alareunaa ja nimenomaan tähän 200 liukuvalle takaisin ja tämä pomppu, mikä saatiin, tämä vahva pomppu, niin aika nopeasti myytiin alaspäin. Ja nimenomaan tässä seuraisin sitä, että jos nyt rikotaan tämä 200 liukuva ja sitten nämä edelliset pohjat ja lähdetään tekemään selkeästi alempia pohjia, niin tämä on varoitusmerkki siitä, että nuo isommat indeksit saattaa tulla jossain vaiheessa perässä. Eli tämä on niin kuin semmoinen, mitä seuraisin niin kuin ensimmäisenä varoitussignaalina siitä, että saatettaisiin saada vähän isompaankin myyntipaine tuolla pääindekseissä. Ja toinen asia, missä ollaan nähty heikkoutta, on sitten se equal weight SP500-indeksi, eli se, missä ollaan samanlaisilla markkinapainoilla. Ja täälläkin tosiaankin viimeisin korjausliike tuli tänne 200 liukuvalle asti, ja se pomppu, mikä saatiin, niin selkeästi ollaan vahvemmin korjattu alaspäin ja lähestytään jälleen tätä 200 liukuvaa. Ja tämä on niin kuin myös varoitusmerkki siitä, että jos tämä lähtee rikkomaan alaspäin, niin voi odottaa, että ne isoimmatkaan yhtiöt ei välttämättä jaksa enää pidätellä sitä koko indeksiä siellä yläpuolella. Eli seurataan tätäkin tässä seuraavien viikkojen aikana. Ja palataan sitten siihen, mistä puhuttiin pari viikkoa sitten, eli muun muassa nämä pankit ja Citigroup erityisenä varoitusmerkkinä siitä, että jotain ihmeellistä täällä niin kuin tapahtuu täällä pankkien puolella. Täällä ei ole mitään niin kuin vahvuutta näkynyt, että se vahva pomppu, mikä nähtiin indeksipuolella, ei ole niin kuin välittynyt tänne Citigroupiin ja viimeisen parin viikon aikana ollaan ennemminkin menty alaspäin lisää ja tosiaan rikottu se maaliskuun NS-pankkikriisin pohja ja lähestytään jo tätä lokakuun viime vuoden karhumarkkinan pohjaa, ollaan hyvin lähellä siitä ja tämä on niin kuin jonkunlainen varoitussignaali, että jotain tuolla tuntuu muhivan, vaikka emme vielä tiedä mitä. Viime vuosina on puhuttu paljon sitä, että miten se likviditeetti markkinalla vaikuttaa sitten taas osakemarkkinan kehitykseen. Ja niinhän se on ollutkin oikeastaan jo hyvin pitkään ja monta vuotta tässä näin, mutta nyt kun 22 keväällä tai kesällä oikeastaan, niin likviditeetti kun lähti laskuun, osakemarkkinakin sitten lokakuussa teki ne pohjat ja pomppasi ylöspäin, niin likviditeetti on silti jatkanut vaan alaspäin, että se ei enää ainakaan niin vahvasti korreloi ton likviditeetin kanssa tuo osakemarkkina. Joo, tosiaankin. Ja tässä likviditeetillä tarkoitetaan nyt noiden kaikkien pääkeskuspankkien taseita. Ja tosiaankin Fed ja EKP on ollut etunokassa tämän likviditeetin tai taseidensa pienentämistä. Se oikeastaan on vähän yli vuoden ajan jo. Ja se oli monena odotuksena, että nyt kun se selkeästi niin kuin osakemarkkinan noustessa ja taseiden kasvaessa korreloi selkeästi, niin se tapahtuisi toiseen suuntaan se korrelaatio kanssa. Eli taseiden pieneneminen johtaisi siihen, että osakemarkkinat laskisi selkeästi. Ja nyt ollaan nähty tosiaankin, että nämä on erkaantunut toisistaan. Ja nyt kun meillä on jo näin pitkältä ajalta dataa, eli 12 kuukautta, josta osakemarkkina on tullut ylöspäin viimeiset 9 kuukautta, niin voidaan aika selkeästi niin kuin todeta, että tämä ei ole ollut pelkästään niin kuin parin kuukauden tämmöinen erkaneminen, vaan tämä on ollut jo vahvempi, selkeämpi erkaantuminen. Eli jossain määrin voi todeta, että se likviditeetin väheneminen tai keskuspankkien taseiden pieneneminen ei ole johtanut siihen, mitä moni odotti, että osakemarkkinat tulisi laskemaan. Ja ehkä niin kuin tästäkin eteenpäin voidaan niin kuin vetää johtopäätös, että sen ei tarvitse johtaa siihen, että keskuspankit, kun jatkaa taseiden pienentämistä, niin siitä erityisesti muodostuisi myyntipainetta osakemarkkinalle, koska nyt kun meillä on näin paljon sitä historiaa, että näin ei ole tapahtunut, niin en näe mitään syytä odottaa sitä myöskään tästä eteenpäin. Eli siinä mielessä tämä on niin kuin positiivinen merkki osakemarkkinoille, että se keskuspankkien taseiden pieneneminen ei selkeästi suoraan johda siihen, että osakkeiden täytyisi laskea.
Onko sulla mitään ideaa siitä, että minkä takia tämä nyt sit ei enää korreloikaan niin kovaa, koska mä ymmärrän, että kaiken näköisiä korrelaatioitahan voidaan vaan vetää hatustakin, että nyt vaikka voitaisiin sanoa, että kuinka paljon alligaattoreita on kuollut vuoden aikana ja kuinka paljon osakemarkkina on kehittynyt ja sitten nähdään, että okei, ne korreloi keskenään ja sitten ehkä voisi ajatella, että niillä ei ole mitään tekemistä keskenään, mutta tämä on kumminkin semmoinen ajuri tämä globaali likviditeetti, millä voisi ainakin olettaa olevan jotain merkitystä osakemarkkinalle, niin minkä takia se tuossa noustessa sillä oli merkitystä, tai ainakin tuntuu olevan merkitystä, mutta sitten nyt taas viimeisen vuoden aikana sillä ei näytä olevan ainakaan mitään merkitystä. Joo, tosiaankin se, mitä mä oon itse tässä 15 vuoden aikana oppinut korrelaatioista, niin korrelaatioita on niin pitkään, kunnes niitä ei enää ole. Tai tietyt asiat korreloi tietyn aikaa ja sitten se korrelaatio saattaa rikkoutua ihan täysin ja ne ei enää menekään samaan suuntaan. Ja hyvä kysymys varmaan on se, että kuinka paljon todellisuudessa se likviditeetti itsessään vaikutti siihen osakemarkkinan nousuun. Että oliko enemmän kuitenkin taustalla se tuloskasvu, mitä nähtiin finanssikriisistä, se oli vahvaa tuloskasvua ja nähtiin vielä myös se tuloskasvuloikka ikään kuin tuohon samaan aikaan, kun toi likviditeetti pomppasi. Eli johtuuko kuitenkin se osakemarkkinan nousu enemmän siitä tuloskasvusta ja muista ajureista kuin siitä varsinaisesta likviditeetistä. Kyllä on niin kuin aika helppo perustella, että sillä positiivisella tai sillä kasvavalla likviditeetillä ja keskuspankkien taseiden paisumisella on korrelaatiota niin kuin varallisuusarvojen kasvun ja nousun kanssa, mutta tämä on ollut ihan mielenkiintoista huomata, että huolimatta siitä, että nämä taseet on tullut selkeästi alaspäin, niin se ei ole kuitenkaan niin vahvasti vaikuttanut osakemarkkinoihin, kuin moni olisi voinut kuvitella, jos ajattelee, että täällä on niin kuin ollut selkeä korrelaatio tässä viimeisen 10 vuoden ajan. Et ehkä nyt tällä historialla, mitä meillä on tähän mennessä kertynyt tästä viimeisenkin vuoden ajalta, niin voisi todeta, että ehkä se korrelaatio ei ole kuitenkaan, tai se ei ole ehkä niin kuin se niin kuin suurin ajuri ainakaan siellä osakemarkkinan nousun taustalla, vaikka se varmaan onkin jossain määrin sitä osakemarkkinan nousua tukenut. Toi noin osakemyönteinen rahapolitiikka, mitä keskuspankit harjoitti yli 10 vuotta finanssikriisin jälkeen, mutta kuitenkin niin kuin se päädriveri löytyy sitten jostain muualta tuonne osakkeiden nousuun, ja se on varmaan enemmänkin siellä yrityksien tuloksissa ja siinä sijoittajasentimentissä ja kaikessa muussa, mikä osakemarkkinaa on nyt ajanut. Ja tuloksista puheen ollen, niin osakemarkkinathan on korreloineet tulosten kanssa nyt paljon paremmin. Et nyt tästäkin eteenpäin, kun odotetaan nousevia tuloksia, niin voisi olettaa, että osakemarkkinatkin seuraisi niitä sitten paremmin. Joo, tosiaankin voi sanoa just näin, kun äsken todettiin, että se korrelaatio on ennemminkin niin kuin näkynyt näiden tuloksien ja tulosennusteiden kanssa. Että jos nähdään mustalla noi toteutuneet tulokset ja toi tulostaantuma ja tuloskuoppa, mikä nähtiin, ja se, että tulokset on tosiaankin nyt 2 kvartaalia putkeen nousseet jo, ja punaisella nähdään toi ennustettu tuloskehitys tuolla SP5 puolella, ja se on tosiaankin aika härkäsen näköinen, eli aika nopeasti oltaisiin nousemassa sinne uusiin ennätystuloksiin tässä seuraavan vuoden aikana. Ja toki ehkä niin kuin usein nämä analyytikoiden ennusteet aina vuoden päähän on vähän yli härkäsiä ja niitä tuodaan jossain vaiheessa alaspäin, mutta kuitenkin niin kuin ottaen huomioon toi kulmakerroin, millä noin tulosten ennustetaan nousevan, niin jopa vaikka niitä joudutaan tuomaan vähän alaspäin ensi vuoden aikana, niin voisi ajatella, että noustaan kuitenkin uusiin ennätystuloksiin ja toi tuloskuoppa jää taaksepäin. Tuleeko näin tapahtumaan, on aina se kysymysmerkki, että tosiaankin jos miettii niin kuin makron kautta, niin ne makroennusteet on kuitenkin selkeästi pessimistisempia kuin nämä tulosennusteet tällä hetkellä, että tässä alkaa niin kuin kasvamaan iso ero siihen, että mitä niin kuin makroennustajat ja niin kuin analyytikot, jotka ennustaa yrityksen tuloksia, niin ennustaa ja kumpi näistä on sitten oikeassa, niin on se kysymysmerkki tässä seuraavan vuoden aikana, että periaatteessa jos niin kuin osakeanalyytikot on yhtään oikeassa, niin vaikuttaa siltä, että osakemarkkina tällä hetkellä hinnoittelee täysin oikein sitä nousua siihen uuteen nousumarkkinaan. No sitten se negatiivinen makro. Mitäs tänään käydään läpi? Tosiaankin voitaisiin tuoda yksi uusi datapiste ja katsoa vaikka näitä konkurssien määriä. Et me ollaan viime jaksoissa nostettu erilaisia semmoisia varoitussignaaleita siitä, että makro selkeästi on menossa heikompaan suuntaan ja se korkeampien korkojen vaikutus alkaa pikkuhiljaa näkymään ja tulee niin kuin negatiivisia tekijöitä negatiivisten tekijöiden perään ja se niin kuin trendi vaikuttaa tällä hetkellä huolestuttavalta siitä, että mihin suuntaan ollaan menossa. Et jos katsotaan vaikka tältä vuodelta noita konkurssien määriä jenkeistä, niin nähdään, että toi on selkeästi kasvanut viime vuosista ja ollaan tosiaankin tällä hetkellä aika pitkälti tuon heikon koronavuoden tasolla tuossa konkurssien määrässä tähän mennessä vuotta.
Tässä nimenomaan ei ehkä ole niin kuin kaikista huolestuttavinta vielä se taso, missä tällä hetkellä ollaan, vaan ennemminkin se trendi ja se suunta, mihin ollaan menossa. Ja vähän niin kuin kaikissa noissa viime viikkoina käydyissä niin kuin makron kannalta heikoissa indikaattoreissa ja nimenomaan se, että jos tämä trendi jatkuu samaan suuntaan, mihin nyt ollaan menossa tai jopa voimistuu, niin silloin ollaan hyvinkin lähellä sitä taantumaa. Sitten taas toisaalta, jos tämä tasoittus ja lähtisi pikkuhiljaa paranemaan, niin se voisi taas tukea sitä nousumarkkinateemaa ennemminkin. Mutta tällä hetkellä se trendi on selkeästi niin kuin erityisen huolestuttava ja vaikuttaa siltä, että kun se korkeamman tai tiukemman rahapolitiikan vaikutukset ja korkeampien korkojen vaikutukset tulee nyt selkeästi viiveellä, niin ennemminkin voisi kuvitella näiden heikkenevän tästä entisestään ennen kuin ne lähtee paranemaan. No mehän ollaan puhuttu, että ne korkeammat korot ei ainakaan vielä ole vaikuttanut asuntolainojen kautta kuluttajaan, mutta ilmeisesti Jenkeissä nyt sitten opintolainojen lyhennysvapaa päättyy, että siellä on ollut joku tämmöinen apukeino koronan jälkeen, että ollaan saatu tavallaan helpotettua kotitalouksia, niin nytten jengi joutuu ruveta maksaa pikkuhiljaa niitä opintolainoja backiin, ja tämä nyt sitten varmasti vaikuttaa siellä jenkikuluttajaan. Joo, tosiaankin opintolainat on ollut lyhennysvapaalla nyt jo useamman vuoden ajan. Eli se on ollut niin selkeä helpotus, mikä tuotiin silloin koronan aikaa, että opintolainoja ei tarvitse maksaa ollenkaan backia. Ja nyt ne jatkuu ensi kuussa, ne opintolainojen lyhennykset, mikä tuo sitten niin kuin ihan merkittävän kustannuksen isolle osalle kotitalouksia. Ja tämä tosiaankin koskettaa yli 40 miljoonaa ihmistä Jenkeissä. Ja tuosta ympäröön kuukausi keskimääräisen kulun, mikä osuu sitten noille opintolainaa omaaville ihmisille. Ja tuo on aika selkeä ja huomattava kulu kuitenkin, että mennään $360 tuonne yli $500 kuukaudessa, mikä on nyt se ylimääräinen kustannus, mihin ei ehkä olla totuttu tässä viime kuukausien tai viime vuosien aikana, että se on niin kuin, voi olla niin kuin samaa niin kuin luokkaa, mitä Suomessa nyt on tullut noin korotukset taas niin kuin asuntolainojen korkojen kautta. Ja tämä on varmaan yksi isoimmista tekijöistä, jotka tässä neloskvartaalin aikana ja siitä eteenpäin hidastaa sitä jenkkikuluttajien kulutusta ja niitä kulutusmahdollisuuksia. Noin vuosi sittenhän kaikki odotti taantumaa kissoja ja koiria myöten, mutta ilmeisesti tämä taantuma-odotuskin, niin se on vähän elänyt tässä viimeisen vuoden aikana. Joo, jos tarkastellaan eka sitä ikään kuin omaisuusluokkien ja markkinahinnoittelun kautta, niin JP Morgani teki tämmöisen niin kuin arvion siitä perustuen esimerkiksi vaikka osakemarkkinoihin, että silloin siellä lokakuun pohjalla 9 kuukautta sitten heidän niin kuin historiallisiin malleihin perustuen osakemarkkina olisi niin kuin implikoinut sitä, että taantuma todennäköisyys on jopa 98%, eli käytännön varma, vaikka se ei ole nyt tässä niin kuin 12 kuukauden aikana oikeastaan tullutkaan. Ja tällä hetkellä, mitä heidän tämä malli näyttää, on se, että ikään kuin osakemarkkinoiden kautta luettu markkinan hinnoittelema taantuma todennäköisyys on laskenut tuonne 22%. Tuolla luottopuolella se on niin ikään laskenut selkeästi, mutta se ei koskaan ollutkaan niin korkea kuin mitä niin kuin ikään kuin osakemarkkinahinnoittelun kautta olisi voinut lukea. Ja toinen tapa tarkastella tietysti noita taantumatodennäköisyyksiä on sitten ihan niin kuin ekonomistien ennusteet, joita näillä pankeilla kanssa on siellä leivissään. Ja jos katsotaan Bloombergin keräämään konsensusta näiden pankkien ekonomistien ennusteista, se on ollut aika tasainen viime vuoden syyskuusta lähtien. Silloin oltiin 50%, loppuvuodesta se nousi tuonne 60%, ja on oikeastaan niin kuin nämä viimeiset 8-9 kuukautta ollut tuolla 60% tasolla, eli pääosa noista ekonomisteista odottaa sen taantuman tulemista, ja tämä nimenomaan katsoo 12 kuukautta eteenpäin. Toki nyt alkaa tuolta niin kuin alkupäästä olemaan se 12 kuukautta, ja se ei ole vielä toteutunut, mutta edelleenkin taantumatodennäköisyydet on niin kuin hyvin korkeat, jos katsoo konsensusennustetta. No jos enemmistön konsensus on siellä taantuman puolella, niin voiko taantumaa edes tulla silloin, jos kaikki odottaa sitä? Et yleisesti ottaenhan niin nämä ennustajat, niin ne on yleensä väärässä, mutta johtuuko se just nimenomaan siitä, että koska sitten kun kaikki muutkin odottaa heidän ennusteidensa mukaan niitä asioita, niin sitten näitä asioita ei tule tapahtumaan, koska niihin pystytään varautumaan. Tuossa on varmaan niin kuin osatotuus, mutta mä näkisin, että ehkä taantuman tapauksessa se voi toimia jopa semmoista niin kuin itseään vahvistavana kierteenä, että jos kaikki odottaa negatiivisten asioiden tapahtuvan, niin silloin niihin aletaan myös varautumaan ja negatiivisten asioihin varautuminen johtaa yleensä siihen, että vähennetään kulutusta, vähennetään tilauksia, jolloin siitä tulee itsessään tämmöinen niin kuin ketjureaktio, joka menee niin kuin läpi yritysten, ja se heikkous kun näkyy, niin
erilaisia odotuksia ruuvataan alaspäin ja sitä kautta se heikkous leviää laajemmalle kanssa. Että toi on ennemminkin niin kuin riski siihen, että jos kaikki tai enemmistö odottaa sen tulevan ja vielä samaan aikaan keskuspankkikin ikään kuin jopa puheissaan on toivonut sitä taantumaa tulevaksi ja kiristää rahapolitiikkaa ikään kuin sinne liian kireän puolelle ja niin kuin sallii sen taantuman tulemisen, niin silloin näkisin, että se riski siihen kasvaa erityisesti. Ja jos siirrytään puhumaan tuosta niin kuin keskuspankkien rahapolitiikasta ja etenkin noista puheista, nyt ollaan nähty ensimmäisiä noista keskuspankkien presidenteistä, jotka on tullut ulos semmoisten kommenttien kanssa, että he näkee nyt niin kuin tämän heikkouden jo taaksepäin katsovan datan perusteella ja heidän mielestään tämä nykyinen korkotaso alkaa olemaan riittävän kireä ja nyt nähdään niitä niin kuin sitä oikeaa kehitystä, mitä Fed on toivonut, että se työmarkkina alkaa heikkenemään ja muutenkin makrodata alkaa menemään siihen suuntaan, että he eivät uskaltaisi kiristää enempää, jotta ei nimenomaan mentä siihen niin kuin trendin mukaiseen heikkenemiseen, jolloin niin kuin asiat voi mennä nopeasti tästä niin kuin ikään kuin normaalitilasta sinne niin kuin kunnon heikkouden ja niin kuin varsinaisen supistumisen puolelle sitten. Ja korkoennusteetkin on elänyt tässä viimeisen parin viikon aikana siitä, mitä puhuttiin 2 viikkoa sitten, että kun silloin 2 viikkoa sitten näytti vielä siltä, että korkoja nostettaisiin kerran tämän loppuvuoden aikana, niin nyt se on taas se vaakakuppi kallistunut siihen suuntaan, että niitä ei enää nostetakaan. Eli heikkous siinä talousdatassa viimeisen parin viikon aikana on muokannut taas noita korkoennusteita ja toki se voi taas pompata toiseen suuntaan, jos talousdata on erityisen vahvaa tai inflaatio vaikuttaa liian vahvalta, niin se voi mennä toiseen suuntaan. Nähdään taas keskiviikkona noiden inflaatiolukujen jälkeen, mitä tapahtuu. Ja tästä oikeastaan päästäänkin niihin inflaatiolukuihin ja puhumaan niistä. Eli se, mitä nyt odotetaan tapahtuvan, on se, että inflaatio tosiaan kiihdyttää siitä viimeksi tulleesta numerosta, eli 3,2% 3,6%, eli nähdään toinen kuukausi peräkkäin, että se vuositason inflaatio nousee, joka johtuu siitä, että on suhteellisen heikko vertailukausi, eli tuo 0,2% tuolta vuoden takaa tipahtaa pois, ja toi kuukausitason luku on 0,6. Ja se 0,6 on tosi ikävä luku, ja puhuttiin viime viikolla siitä, että missä se johtuu. Se johtuu siitä erityisesti, että energiahinnat on noussut tässä, ja nähdään niin kuin pientä hintojen laajempaa nousua tämän vahvan hintojen nousutahdin hidastumisen jälkeen. Eli inflaatio kuitenkin tuli nopeasti sieltä yli 9% tuohon 3% pintaan, ja nyt tämä pieni pomppu tuossa vuositason inflaatiossa ylöspäin, niin kuin historiaan peilaten ei ole mitenkään niin kuin poikkeuksellista, että se ei niin kuin yhdessä humauksessa tule yleensä ne hinnat alas kuitenkaan. Mutta ehkä se positiivisempi puoli noissa tällä viikolla tulevissa luvuissa on se, että sitten taas toi pohjainflaation ennustetaan hidastuvan 4,7%, 4,3%. Eli siellä taas on vahva vertailukausi siellä vuosi sitten taustalla. Kun se tippuu pois, niin inflaatio itse tulee pohjainflaation kautta alaspäin. Eli tuossa korostuu nimenomaan se, että pohjainflaatio, kun ei kuulu se ruoka ja energia, ja nimenomaan, kun se energia vastaa isosta pompusta nyt tuossa kuukausitason luvussa siellä varsinaisen CPI-luvun puolella, jolloin se energia, kun ei kuulu pohjainflaatioon, niin se inflaatiopomppu ei näy sitten sillä puolella lainkaan. No tuo 0,6 kyllä häiritsee aika paljon tätä kokonaisuutta, koska eikö meidän pitänyt olla siellä noin 0,1 ja 0,2 välissä jossain tällä alueella, että nytkin kun täällä on näitä huonoja palkkeja, niin sanotusti näitä isompia palkkeja, niin kaikki tässä 0,2 yläpuolella pitäisi vaan saada pyyhkästyä pois nyt ajan myötä, kun mennään eteenpäin, ja jos se pysyisi täällä matalalla tasolla, niin silloinhan siitä tulee nätin näköinen, mutta heti kun sinne tulee tuo yksikin iso palkki, niin se aika paljon muokkaa sitä kokonaislukua. Joo, se on totta. Ja ehkä niin kuin se positiivisempi puoli on sitten taas siinä, että nyt kun tiedetään ne asumiskustannus, inflaatio ja se miten niin kuin jälkijättöisesti ne korkeat luvut on tullut tuossa nytkin näkyvään 12 kuukauden kehitykseen, niin nyt pikkuhiljaa seuraavien, jopa tämän kuukauden aikana saatetaan alkaa näkemään sitä asumiskustannusinflaation jälkijättöistä hidastumista tällä kertaa. Eli kun se tosiaan tiedetään, että silloin viime syksynä se hidastui, se asumiskustannusinflaatio kääntyi jopa laskuun, niin se voi tässä seuraavien inflaatioraporttien aikana taas olla ikään kuin se positiivinen katalyytti sille matalalle inflaatioluvulle, että vaikka nyt tulee yksi tommoinen korkeampi, niin se taas seuraavien kuukauden aikana se ikään kuin vähän keinotekoisestikin vetää noita inflaatiolukuja taas alaspäin, se madaltuva asumiskustannusinflaatio, eli se voi olla se taas niin kuin positiivinen driveri. Ja se voi tulla jo tässä raportissa esiin. Se on niin kuin iso kysymysmerkki, että milloin se niin kuin tulee se jälkijättöinen vaikutus tällä kertaa heikkouden kautta sit sieltä, että se saattaa jopa painaa deflaation puolelle sitten noita kuukausitason lukuja tässä, kun mennään
mennään eteenpäin syksyyn. Ja tosiaankin, jos katsoo noita seuraavia 2 kuukautta, että minkälaisia vertailukausia tuolta tipahtaa pois, eli tuo 0,4 ja 0,5, niin sekin jo helpottaa sitten taas sitä vuosi-inflaatioluvun alastulemista, jos saadaan niitä maltillisempia kuukausitasolukuja, oli sitten 0,1, 0,2 tai jopa sitten pikkasen miinusmerkkistä. Mutta siitä huolimatta, että ollaanko me nyt saatu niitä hyviä vai huonoja palkkeja täällä, niin joka tapauksessa SP500 on saanut aika hyvän boostin tonne kehitykseen. Eli tuossa oikealla näkyy tämä kaavio, niin melkein kaikkina päivinä, kun ollaan saatu inflaatiolukuja, niin markkina on sen ottanut kumminkin positiivisesti. Joo, tuotot on aika hyviä noilta inflaatioraporttipäiviltä. Se johtuu erityisesti siitä, että ne on ennemminkin yllättänyt sitten alaspäin noi inflaatioluvut siihen odotukseen nähden. Eli nytkin kun toi odotus on aika korkea 0,6 kuukausitason, niin jos sieltä tuleekin 0,4 tai 0,5, niin taas saadaan nähdä markkinan reagoivan positiivisesti, vaikka itse asiassa se vuositason luku kuitenkin on pienessä nousussa. Otetaan loppuun vielä vähän Suomi-näkökulmaa kanssa. Eli mehän saatiin siis inflaatioluvut jo Suomestakin, ja siellä on hyviä uutisia. Siellä on aika isokin tämmöinen miinuspalkki tullut, ja pikkuhiljaa alkaa nämä vasemman laidan isot inflaatiopalkit tippumaan pois, niin päästään pikkuhiljaa sinne tavoitetasolle. Joo, tässä tosiaankin näkyy hyvin kuukausipalkkien kautta se, että kuinka se inflaatio-ongelma on jäämässä tonne verotuspeiliin. Eli etenkin noi edelliset 3 kuukautta tai viimeisimmät 3 kuukautta tuolla 12 kuukauden tarkastelussa on korkeata inflaatioa. Toki tuossa nähtiin vielä alkuvuodesta toi 0,5, 0,7, 0,4 palkit kanssa. Mutta tässä viimeisen etenkin 5 kuukauden aikana tuo inflaatio on selkeästi maltillistunut ja on nähty jopa niin tämmöistä deflatorista kehitystä. Tuossa tuo viimeisin elokuun luku ja tuo palkki, mikä saatiin, tuo -0,9, niin siihen liittyy myös pieni korjaus, mikä tehtiin noihin inflaatiolukuihin. Siellä oli väärin raportoituja kategorioita ja niitä korjattiin, mutta ilman niitä korjauksiakin toi luku olisi ollut 0,1% pakkasen puolella, eli siellä deflaation puolella, laskevien hintojen puolella. Ja nyt kun tosiaankin tämä vuositason luku on nyt viimeisimmän kuukausiluvun jälkeen 3,4% inflaatiotahdissa, niin kun noi seuraavat 3 kuukautta tippuu pois tuolta, niin on niin kuin lähes varmuudella se vuositason luku tippuu tuonne alle 2%, kun noi vertailukaudet on niin superkovia tuolla viime vuoden syys-loka-marraskuussa. Eli hyviä uutisia Suomen inflaation kannalta että hinnat ei enää nouse niin kovaa ja se varmasti niin kuin on pieni boosti tässä niin kuin kaikessa heikkoudessa, mitä nyt ollaan nähty. Eli Suomessakin jotenkin rakennussektori tuntuu olevan aika heikossa hapessa ja jotenkin tuli niin kuin viime viikolla ehkä ensimmäistä kertaa semmoisia 0,8-0,9 fiiliksiä, kun tuli niin negatiivisia uutisia, että me kuultiin pari viikkoa sitten, että Jukkotalot meni konkurssiin. Viime maanantaina tuli uutinen vielä isommasta konkurssista, ainakin liikevaihdolla mitattuna, eli Siklatilat meni konkurssiin, ja samaan aikaan kuultiin, että Stora Enson tehdasta lakkautetaan, ja tuli pieni semmoinen finanssikriisi déjà vu, niin kuin Suomen talous- ja makrodatan kautta, että heikolta näyttää, mutta tulevaisuus näyttää, että miten matalalla se pohja on ja mistä pompataan sitten taas uuteen nousuun. Ja Suomen osakemarkkinaosaltakin on tullut hirveästi tämmöisiä niin kuin negatiivisia uutisia, että tämä on ihan paskapörssi ja täältä ei löydy mitään hyvää ostettavaa, mutta toisaalta eikö tämä just silloin, kun alkaa tulee näitä sun mainitseman tapaisia uutisia otsikoihin, niin eikö silloin melkein ala ole jo se paikka, kun voi pikkuhiljaa alkaa rupea tankkailemaan sinne salkkuun myös Suomi-lappuun? Joo, Suomessa tosiaankin arvostustasot vaikuttaa tällä hetkellä aika houkuttelevilta, eli siinä kun Suomen pörssi on myös tämän niin kuin viime vuoden karhumarkkinan jälkeen, mikä Jenkeissä nähtiin, niin pärjännyt tosi heikosti, niin etenkin tämä suhteellinen arvostusero alkaa näyttämään niin kuin erityisen houkuttelevalta. Et toki nyt, jos jenkit menee taantumaan ja nähdään globaalisti vahvaa myyntipainetta osakemarkkinoilla, huolimatta siitä, että sitä heikkoutta ollaan nähty jo selkeästi Suomen pörssissä, mutta arvostustasot alkaa näyttämään niin kuin monellakin mittarilla erittäin houkuttelevilta sillä niin kuin pidemmälle katsoen. Jos puhutaan 2, 3, 5 vuodesta, niin luultavasti Suomen pörssi voi odottaa pärjäävän suhteellisen hyvin, etenkin niin kuin suhteellisesti verrattuna muihin pörsseihin, jotka on niin kuin selkeästi kalliimpia. Ja hyvä huomata, että se Suomen pörssi ei kuitenkaan niin kuin korreloi kovin vahvasti tuon Suomen talouden kanssa, että taitaa olla 80% sit liikevaihdosta, mikä Suomen pörssin yhtiöt tekee, niin tulee ulkomailta, että Suomen pörssi ei ole yhtä kuin Suomen talous, ja sitä kautta se niin kuin heikkous, mitä tuolla talouden puolella nähdään, ei välttämättä lainkaan korreloi sitten noiden yhtiöiden kanssa, että siellä on ollut muita tekijöitä, jotka on ehkä johtanut siihen nyt nähtyyn heikkouteen noissa yrityksissä, ja se johtuu enemmänkin siitä toimialajakaumasta, mistä ollaan täälläkin puhuttu aikaisemmin, mutta varmaan alkaa pikkuhiljaa ole hyvä aika miettiä myös sitä Suomi-painon lisäämistä,
että jos me ollaan täällä puhuttu vähän negatiivisesti niin kuin Suomen suhteen, että Suomi on suhteellisesti heikompi, että ei kannata juurikaan kiinnittää huomioon siihen, niin nyt se luisu on kestänyt jo niin pitkään ja se arvostusero on alkanut kasvaa niin isoksi suhteutettuna noihin muihin, jopa europörsseihin, että nyt pikkuhiljaa alkaa niin kiinnostaa myös nuo Suomi-laput ja Suomi-firmat ja ehkä se pohja on ennemminkin lähellä. Ja vaikka se pohjakosketuksen aikaa on vaikea ennustaa, niin ennemminkin alkaa pikkuhiljaa sitten niin kuin hajauttaa vaikka lisäämään sitä Suomi-painoa tässä vaiheessa, jos se pääpaino on ollut ennemminkin tuolla muiden pörssien puolella. Ja sitten lopuksi vielä tähän Jukan slaidille, johon on kerätty kaikki makrotietämys yhdeksi nätiksi paketiksi. Ja täällä nyt sitten niin totta kai tällä viikolla keskiviikkona tulee noi inflaatioluvut, sitten tänä viikolla myös EKP:n korkopäätös, ensi viikolla Fedin korkopäätös. Ja nämä härkä- ja karhutasot, ne on siellä graafeilla vedetty se viiva, että jos sen tietyn tason alapuolelle mennään, niin sitten pitää ehkä muuttaa omaa näkemystä ja ruveta ottaa sitten shortti- tai longin betsejä sen mukaan, että kummalla puolella viivaa ollaan. Mitään muuta muutosta mä en tässä slaidissa tällä hetkellä näe, mutta ainakin toi taantuma todennäköisyys 40%, mikä silloin viime kerralla taidettiin muuttaa, niin sehän osui aika näppärästi sinne Goldman Sachsin ja muun konsensuksen väliin, että kun se oli se enemmistö oli sitä mieltä, että ollaan se jossain 60% todennäköisyyksissä ja sitten taas Goldman Sachs oli jossain parissa vaan tai jotain, niin sä oot siellä niin kuin, vähän niin kuin keskitiellä ja ilmeisesti nyt ei ainakaan näiden uusien uutisten myötä tehdä mitään muutoksia. Joo, tosiaankin viime viikolla, kun nostettiin todennäköisyysprosenttia, niin tällä viikolla ei tehdä muutoksia siihen, mutta ehkä niin kuin yhteenvetona voi sanoa, ja mitä tästä jaksosta voi päätellä, niin taantuma todennäköisyydet on ennemminkin tällä hetkellä nousussa kuin laskussa, eli sitä täytyy seuraa seuraavien viikon aikana, ja tuon datan kautta, mitä saadaan, mitä keskuspankit päättää, mitä inflaatioluvut sanoo, ja miten markkina niihin reagoi, että kumpaan suuntaan mennään, mutta tällä hetkellä niin kuin makron puolesta näyttää heikolta, ja sitten taas niin kuin teknisesti ja tilastollisesti vahvalta, niin kuin viime viikon jaksossa puhuttiin. Mutta seurataan, mitä tapahtuu ja reagoidaan siihen, mitä hinta myös tekee tuolla graafien puolella. Ja nämä tasot toimii siihen niin kuin hyvänä indikaattorina, että mitä kannattaa tehdä. Tällä hetkellä ennemminkin siellä longipuolella, mutta jos valutaan tuon 4350 alapuolella ja SP5 puolella, sitten niin kuin, voi miettiä niitä sortteja. Ja ne varoitussignaalit oli kanssa se equal weight SP500, että mitä se tekee sen 200 liukuvan keskiarvon suhteen samoin kuin Russell 2000-indeksi. Et niitä kannattaa seurata etenkin nyt, kun mennään keskiviikkona inflaatiolukuihin, torstaina EKP:hen, kun voidaan saada isompia liikkeitä tuolla markkinoilla. Kerran loppuun vielä katsoa, että miten me ollaan reagoitu salkkujen kanssa näihin liikkeisiin. Viime viikolla sulla oli se korko-ETF ja yksi osakelongi, niin niitäkään ei enää ole salkussa. Mitä on tapahtunut? Joo, mä tein semmoisen ratkaisun tosiaankin, kun salkku on käytännössä ATH:ssa ja vuoden huipussa, että vedetään salkku sileeksi, koska markkinoilla näkyy hieman heikkoutta, ja mä laitoin aika tiukan stopin sitten siihen osakelongiin, että jos se lähtee laskemaan niiden liukuvien keskiarvojen alapuolelle, mitkä oli siinä aika lähellä, ja minkä se teki, niin stoppi tiputtaa sen pienellä tappiolla pois sieltä. Ja tuon korko-ETFn suhteen mä tein kanssa semmoisen päätöksen, että nyt jos toi nousee ikään toi keskustelu tuosta niin kuin inflaation uudelleen kiihdyttämistä sitä kautta, että saadaan toinen kuukausi putkeen, että saadaan niin kuin nousevia vuositason inflaatiolukuja, niin nostaisiko se noiden pidempien velkakirjojen korkoa jälleen uudestaan, eli laskisi sitä korko-ETFn hintaa, niin tiputin sen pois myös sen takia, että samaan aikaan kun on ollut jonkun verran niin kuin, väärässä tuon ajatuksen suhteen sen korko-ETFn kanssa, niin siinä on se valuuttakomponentti, joka on taas niin kuin tuonut plussaa, eli kun dollari on vahvistunut selkeästi viime viikkojen aikana, niin se on niin kuin oikeastaan puolittanut sen tappion, mikä olisi tullut verrattuna siihen, että valuutta olisikin pysynyt samanarvoisena kuin se oli silloin se korko-ETF ostaessa. Eli siinä on kanssa niin kuin valuuttariskikomponentti, joka on mennyt niin kuin oikeaan suuntaan, joten mä ehkä niin kuin ennemminkin odotan sitä niin kuin uudelleen entryä sitä kautta, että jos korot vielä jatkaisi nousua, niin mä menen uudestaan sinne ETF:ään sisään, tai sitten nähdään sen valuutan kautta sitä sen ETF:n halpenemista, joten pitää seurata tuota tilannetta. Et mielellään otan sen uudestaan salkkuun, mutta mieluummin ehkä vielä vähän parempaa hintaa sitten. Sitä mä olin just kysymässä, että ei jäänyt pelkästään niin kuin epäonnistuneeksi kokeiluksi, vaan nimenomaan katsot vielä uutta entryä. Joo, kyllä. Ja näin kokonaisriskitason kannalta tuossa salkussa, niin tein tuommoisen päätöksen, kun ollaan tosi lähellä sitä ATH-lukua. Otetaan tämmöinen pieni uudelleenarviointi, etsitään ne uudet hyvät treidit oikeisiin hintoihin, ja sitä kautta saadaan toi salkku nousemaan tuonne niin indeksin yläpuolelle, kuin myös tuonne vuosituottotavoitteeseen yli 20%.
Ja sulla salkku kovasti menee sinne oikeaan suuntaan tällä hetkellä, eli viimeiset 3 viikkoa on ollut aika hurjaa nousua tuolla salkussa, ja varmaan Uraania on kiittäminen siitä, eli säkin jo suurin piirtein sanot tuon indeksin kiinni, ja meillä on salkkujen tuottoprosentit aika lähellä toisiaan jo. Joo, tämä on nyt mennyt todella loistavasti viimeisen kuukauden ajan, että pikkukikkaa totta kai tullut heitettyä tuossa, että esimerkiksi tuossa reagoin just SP500 siihen, että kun hinta valahti niiden nopeampien liukkarien alle, otin pikku shorttia ja se meni nyt vielä sitten sen päivän ja seuraavan päivän oikeaan suuntaan, mutta niin kuin graafeilla katsottiin, niin se pomppasikin sitten sinne liukuvien keskiarvojen päälle takaisin. Lähdin siitä treidistä sitten ulos pienellä tappiolla ja nyt sitten pikkuinen longibetsi taas SP500 sen puolella. Mutta kiva nähdä, että oma salkku kukoistaa jälleen tämän pienen tarpomisen jälkeen. Onhan tämä ollut aikamoinen työmaa tämä vuosi, mutta toivon mukaan tämä uraani nyt jatkaisi. Siellä on ihan kivoja breikkejä tullut monessakin eri osakkeessa, plus sitten uraanin hinta on lähtenyt pikkuhiljaa nousemaan, mikä totta kai edesauttaa sitten näitä uraanilappuja. Mutta saa nähdä, mitä loppuvuosi tuo tullessa. Et niin kuin sanoit, niin tässä on makro näyttää vähän heikolta, mutta toisaalta osakemarkkinan kannalta teknisesti ja tilastollisesti niin näyttää ihan hyvältä. Niin kyllä mä niin kuin uskon ainakin kovaa, että salkku näyttäisi myös loppuvuonna hyvin niin kuin duurivoittoiselta, mutta saa nähdä. Joo, tosiaankin sillähän ei ole mitään merkitystä, että mitä vuoden aikana tapahtuu, jos sitten loppuvuodesta ollaan siellä vuoden huipussa ja voitettu markkinan, se on ehkä se, mikä kuitenkin tässä niin kuin osakepoiminnassa ja swing tradeamissa merkkaa. Just näin. Mutta sitten samat vanhat tutut jälleen kerran taas, eli muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, jos et jostain ihmeen syystä ole sitä vielä tehnyt. Kommentoi. Ihan vaan algoritmin vuoksi, ei ole mitään sen kummempaa syytä. Ja me nähdään ihan normaalisti taas ensi viikolla. Ensi kertaa. Morjens. Hyviä treidejä. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.